Seuraavaksi lähdetään leikkaamaan karitsaa. Lämpötilat mitataan ensimmäisenä ja näin ollen on ok. Aloitetaan poistamalla lapa ja sitten lavasta putsataan puhtaaksi ja siitä voidaan tehdä nyt sitten monta eri vaihtoehtoa yhdestä karitsan lavasta. Eli voidaan sahata potka pois, jolloin jää meille potka. Sitten voidaan tehdä niin sanottu lapaviipale. Eli siinä on yksi vaihtoehto lavan käsittelyyn. Sitten voidaan tehdä samaisesta ruhon osasta kokonainen luutonlapa. Näin saadaan luutonlapa, joka on myös voidaan käyttää kokonaisena tai on myös hyvä karitsan jauheliharaaka-aine. Seuraavaksi poistetaan kupeet, jotka pääsääntöisesti karitsasta putsataan ja käytetään jauheliharaaka-aineena. Sen jälkeen siirrytään sahalle ja voidaan karitsan viuluista tehdä monta erilaista versiota. Näin meillä on karitsan kokonainen viulu. Sitten voidaan tehdä myös viulu potkattomana versiona. Lyhennetään ottamalla potka pois, jolloin saadaan potka ja lyhennetty karitsan viulu. Sitten voidaan työstää eteenpäin, tehdä niin sanottu putkiluupaisti. Eli näin saatiin aikaiseksi karitsan putkiluupaisti, jolloin putkiluu jätetään sisälle kiinni ja näin meillä on karitsan putkiluupaisti. Sitten jatketaan leikkuuta ja saadaan karitsan luutonpaisti. Ja kaikki tulee samasta ruhonosasta, eli vaihtoehtoja on monta, mutta käytetään samaa ruhonosaa, niin kaikkea mahdollista ei voi saada yhdestä paistista.